Hei! Tällä videolla kertaamme verbityypit 1-6. Verbityyppi 1. Puhua, kysyä. Tämän verbityypin tunnistat siitä, että perusmuodon lopussa on 2 vokaalia ja viimeinen vokaali on joko A tai Ä. Katsotaan esimerkki. Verbi puhua. Tämä on perusmuoto, eli se sanakirjamuoto. Ja otetaan A pois. Sen jälkeen jäljelle jää verbin vartalo. Lisätään siihen persoonapääte. Saadaan puhun, puhut, hän puhuu, puhumme, puhutte, he puhuvat. Tämän verbityypin verbeissä on astevaihtelu, eli jos verbin perusmuodosta löytyy K, P, T, niin silloin taivutus seuraa seuraavanlaista kaavaa. Vahva aste, eli verbissä on enemmän kirjaimia K, P, T perusmuodossa, yksikön kolmannessa eli hän muodossa ja monikon kolmannessa eli he muodossa. Verbityyppi 2. Juoda, syödä. Perusmuodon lopussa on da tai dä pääte. Katsotaan tästä esimerkki. Juoda. Otetaan da pääte pois ja sen jälkeen lisätään persoonapääte. Juon, juot, hän juo, juomme, juotte, he juovat. Tämän verbityypin verbeissä ei ole astevaihtelua, mutta joitakin poikkeuksia löytyy. Esimerkiksi verbit nähdä ja tehdä. Ensimmäinen muoto on näen ja tehdä verbistä teen. Eli näen, näet, hän näkee, näemme, näette, he näkevät. Teen, teet, hän tekee, teemme, teette, he tekevät. Verbityyppi 3. Opiskella, mennä, nousta, purra. Tämän verbityypin perusmuoto päättyy la, lä, na, nä, sta, stä tai ra, rä. Esimerkiksi verbi opiskella. Otetaan taas pääte pois, eli la pois. Sen jälkeen lisätään e. Ja nyt lisätään persoonapääte. Opiskelen, opiskelet, hän opiskelee, opiskelemme, opiskelette, he opiskelevat. Tässä verbityypissä on astevaihtelu siten, että heikko aste, eli sitä K, P, T kirjainta on vähemmän, on perusmuodossa. Ja kaikissa muissa muodoissa on vahva aste. Ajattelen, ajattelet, hän ajattelee, ajattelemme, ajattelette, he ajattelevat. Verbityyppi 4. Avata, siivota, haluta, pelätä. Perusmuodon päätteenä voi olla ata, ota, uta tai ätä. Esimerkiksi haluta. Otetaan ta tai tä pois. Sen jälkeen lisätään a tai ä vokaaliharmonian mukaisesti. Ja sen jälkeen lisätään persoonapääte. Haluan, haluat, hän haluaa. Haluamme, haluatte,
He haluavat. Tässä verbityypissä on samankaltainen astevaihtelu kuin verbityypissä 3. Heikko aste, eli kirjainta K, P tai T on vähemmän, vain perusmuodossa. Ja vahva aste, eli KPT:tä on enemmän kaikissa muissa persoonamuodoissa. Verbi tykätä, tykkään, tykkäät, hän tykkää, tykkäämme, tykkäätte, he tykkäävät. Verbityyppi 5. Tarvita, valita, häiritä. Perusmuodon pääte on joko ita tai itä. Esimerkiksi verbi tarvita. Otetaan taas pääte pois, otetaan ta tai tä pois ja lisätään tse, se. Sen jälkeen lisätään persoonapääte. Tarvitsen, tarvitset, hän tarvitsee. Tarvitsemme, tarvitsette, he tarvitsevat. Tässä verbityypissä ei ole KPT-astevaihtelua. Verbityyppi 6. Vanheta, nuoreta, pidetä. Tämän verbityypin pääte on joko eta tai etä. Tässä verbityypissä ei ole paljon verbejä. Katsotaan esimerkiksi verbi vanheta. Otetaan ta tai tä pois. Lisätään ne, ne. Ja sen jälkeen lisätään taas persoonapääte. Vanhenen, vanhenet, hän vanhenee, vanhenemme, vanhenette, he vanhenevat. Katsotaan seuraavaksi lyhyesti kooste negatiivisesta eli kielteisestä lauseesta eri verbityypeissä. Negatiivisessa lauseessa muista aina käyttää ei-sanaa. Minä en, sinä et, hän ei, me emme, te ette, he eivät. Sen jälkeen otetaan verbin minä-muoto, minä-muodon positiivinen muoto, esimerkiksi minä puhun. Ja otetaan sieltä n viimeinen kirjain pois. Ja sillä tavoin muodostetaan kielteinen lause. En puhu, en kysy, en juo, en syö, en ole, en mene, en halua, en siivoa, en tarvitse, en vanhene. Suluissa oleva numero on verbityypin numero. Katsotaan esimerkkejä positiivisesta eli myönteisestä lauseesta ja negatiivisesta eli kielteisestä lauseesta. Hän puhuu suomea. Hän ei puhu arabiaa. Me syömme kalaa. Me emme syö lihaa. Me juomme vettä. Me emme juo maitoa. Te opiskelette suomea. Te ette opiskele saksaa. Sinä menet kouluun. Sinä et mene kauppaan. He haluavat uuden asunnon. He eivät halua uutta autoa. Minä tykkään jäätelöstä. Minä en tykkää salmiakista. Hän tarvitsee uudet kengät. Hän ei tarvitse uutta takkia. Me kaikki vanhenemme. Me kaikki emme vanhene nopeasti. Ja lopuksi vielä sulkumerkeissä, sulkumerkkien sisällä
näet, mikä verbityyppi on kyseessä.